Tervehdys. Suomi on tunnettu siitä, että haluamme perustaa päätöksemme tutkittuun ja punnittuun tietoon. Tällaista tietoa tarvitaan myös, kun kehitämme koulutustamme ja osaamistamme entistä paremmiksi. Suomi osallistuu kansainväliseen PIAAC-tutkimukseen, jossa arvioidaan aikuisväestön perustaitoja, luku- ja numerotaitoa sekä ongelmanratkaisutaitoa. Tätä tutkimusta kehittämässä ovat olleet myös suomalaiset tutkijat, ja tutkijat meidän aikanaan analysoivat ja raportoivat tutkimuksen tulokset. Jotta aineistoa olisi analysoitavaksi, tarvitaan kuitenkin monen kansalaisen panosta. Tilastokeskus lähettää noin 8000 16-65-vuotiaille kutsun osallistua tutkimukseen. Osallistuminen tarkoittaa erilaisten taustatietojen kertomista haastattelijalle täysin luottamuksellisesti ja sitten arjen tilanteisiin kytkeytyvien tehtävien tekemistä itsenäisesti. Tutkimukseen tarvitaan nuoria ja varttuneita kaikkialta Suomesta. Jos saat kutsun, niin osallistu omaksi iloksesi ja meidän kaikkien hyödyksi.